Tässä on Jami Kuperinen Häkkiradio täältä Cagesta. Mulla on Tom Niinimäki, joka voitti Chase Beepin illan pääottelussa. Onneksi olkoon, oli tosi semmoinen niin kuin vakuuttava suoritus sulta. Kerro vähän itse, miltä tuntuu olla siellä häkissä. No, kiitos. Ei mitään. Rankka matsi oli ja siinä vaadittiin iskuja ja painettiin. Oliko painonpudotus tiukka tähän matsiin? Ei. Sanotaan näin, että oli helpoin painonveto, mitä tuohon 6-5 ikinä ollut. Kaveri näytti aika niin kuin tanakasti hakevan niitä giljotiineja, niin oliko missään vaiheessa niin kuin tiukalla? No ehkä siihen viimeiseen erään se pisti kaikki peliin ja siinä ehkä tuntui hiukan, että kiristyi, mutta pääsi skrämpläämään siitä niin irti. Tämä kaveri oli tosi, Chase Beep on tosi kokenut, niin uskotko, että tämä oli nyt se sun avain sinne UFC:hen? En tiedä. Vaikea sanoa. Onko nyt suunnitelmissa sitten lisää matseja tulossa? Onko mitään mielessä? No, jollei mitään muuta, niin sitten syksyllä uudelleen Gates. Ja vissiin sama osoite. Meinaatko ottaa tässä välissä jotain muita haita tai jotain muuta? No, jää nähtäväksi ehkä. Miksei. Parannellaan nämä haavat ekaan ja sitten katsotaan uudelleen. No, mä odotan innolla näkeväni sut uudelleen. Kiitoksia. Kiitos.